No niin, morjesta vaan, Allu täällä uuden videon parissa. Tänään pelataan taas PUBGia. Siitä on nyt jo muutama päivä aikaa, kun viimeksi tätä pelasin. Ja tänään olisi tarkoitus nyt vetää uusi satsi tätä peliä. Ja ei siinä, mennään vaan pidemmittä puhetta peliä. Ja katsotaan, että miten tällä kertaa käy, saataisiko vihdoin se ensimmäinen kana-ateria. Ja toivottavasti nyt ei oo pelin äänet liian kovalla, koska ainakin toi niin viime videossa, niin äänet oli todella kovalla. Että mä oon nyt vetänyt niitä vähän alemmas ja mun mikrofoni kuulostaa varmaan taas erilaiselta. Mutta mä en oikein tiedä, että saaks mä kuulostaa sitä mitenkään paremmalta tai samanlaisena niin kuin mun FIFA-videoissa esimerkiksi. Koska mä kuvaan tätä eri sovelluksella, tätä PUBGia. Mutta mä veikkaan, että tossa on tuo potsinkki aika kivasti, niin mä veikkaan, että me mennään sinne aloittaa, koska mä oon kyllästynyt siihen ikuiseen piileskelyyn. Mä haluan nyt mennä sinne mä haluan olla huomion keskipisteenä. Mä haluan olla se, joka ammutaan ensimmäisenä potsinkissa. Se on mun tavoite. No, niin. Katsotaan, että miten tässä nyt käy. Mä en oo vissiin ikinä aloittanut potsinkista. Olen mä siellä joskus käynyt, mutta en oo ikinä varsinaisesti aloittanut täällä. Ja tää on aika suosittu mesta, niin voi tulla vähän tota noin mittelöitä. Heitään taas däpit tohon, noin. Nyt on Allu valmiina vääntämään täällä sitten aseista ja muista materiaaleista. Koska esimerkiksi sitä viime jaksoa mulla meni kuvaamisessa joku 40 minuuttia ja onko se video joku 17 minuuttia, niin mä joudun aika paljon leikkaamaan pois ja vaan sen takia, että mulla menee niin paljon aikaa niin kuin piileskelyyn tai liikkumiseen, niin nyt sitten, oho, pienet frame dropit siitä, mutta nyt sitten toi, niin ei pitäisi mennä piileskelyyn hirveästi aikaa, mutta nyt mun täytyy olla vähän hiljempaa sitten, että mä kuulen, jos tänne tulee joku. Pääsinkö mäkin välillä vähän leikkimään? Katsotaas. Tuolla. Come on, älä ole ujo. Ja sitten sieltä pamauttaa Surreal 99. Kyllä mäkin siihen ihan hyvin osuin, mutta se osui mua päähän. Olisi pitänyt käyttää skaria, missä mulla oli tähtäin tossa. No, eka yritys ei oikein onnistunut, mutta katsotaan, että miten toisella yrityksellä sitten käy. Tällä kerralla ollaankin sitten aavikkomaisemissa ja kyllä tota noin ainakin mulla on noin pelin äänet nyt meinaan todella alhaisella, joten mä en tosiaan vitti niin kun siinä pelitilanteessa sitten paljon puhua ihan vaan sen takia, että mulla on pelin äänet oikeasti niin alhaisella, että mä en itse kuule yhtään mitään askelia tai mitään, jos mä puhun. Joten mä katon, kun mä editoin tätä videota, niin mä katson, että onks nää pelin äänet nyt niin kuin liian alhaisella jo, että jos mulla olisi vähän varaa nostaa niitä takaisin, mutta kertokaa kans tuolla niin kommenteissa, että onko nämä pelin äänet vieläkin teille liian lujalla. Mutta tosiaan mun täytyy olla vaan vähän hiljempaa sitten pelitilanteessa varsinaisesti, kun mä haluan kuulla, jos joku tulee vaikka samaan taloon, missä mä olen. Mutta katsotaan, että miten tässä pelissä nyt sitten käy. Mennään varmaan, en tiedä, olisiko Los Leones. Viimeksi mä menin San Martin ja se oli melkoinen fiasko se koko homma. Mutta nyt se voisi ehkä, mennään San Martiniin, katsotaan miten siellä käy. Nyt sitten joku huomas mut. Se on tossa noin, okei. Okay.
Siellähän se. Meni takas talon sisälle. Wow, tuo oli lähellä. Todella lähellä. Okei, se on tuolla noin. Mä näin se. Sekin taisi nähdä mut. Toi sattu. Toi sattu todella paljon. Katsotaan, pystyis... No, en oikein muuta pysty tekemään kuin juomaan energiajuoma. Nyt se tietää, missä mä olen. Ja se on mulle pieni ongelma. Se on jossain vielä tuo rakennuksessa. Tuolla noin. Nyt mä oon toinenkin. Joo, okei. Okay. Joo, toi oli multa vähän huonoa sijoittumista. Ensimmäinen päätepysäkki tällä reissulla on bootcamp. Katsotaan miten onnistuu. Äsken ei kyllä ilman däppiä en saanut tehtyä edes damakea, joten kyllä se täytyy nyt heittää tuohon pienet. Noin. Nyt mä saan varmaan ainakin tapon tai parit. Katsotaan miten käy. Kyllä kiitos. Ai. Ei mennyt ollenkaan hyvin toikan nyt. Mä olin siinä kahden tulen välissä ja mä tiedän kumpaan mun olisi pitänyt keskittyä, mutta... Damage tuli otettua taas ihan huolella molemmista suunnista. Mutta mä en varmaan nyt jatka tällä kertaa tän enempää, että katsotaan, että jos ensi kerralla menisi taas vähän paremmin. Tää on nyt vähän lyhkäsempi jakso tällä kertaa, toivottavasti ei haittaa, mutta... Mulla ei tällä kertaa sen enempää. Kiitos, katoitte. Seuratkaa mut Twitterissä. Linkki löytyy videon kuvauksesta. Me nähdään ensi kerralla jonkin toisen aiheen parissa. Se on mun puolesta. Ensi kertaan. Morjes.